Niin, mennään tähän sanomaan tänä päivänä. Minä laitoin sellaisen ilmoituksen, en tiedä mitä, oletko katsonut ilmoitusta nettisivuilta tai YouTubesta tai Facebook-sivuilta tai mistä ikinä osasitkaan tänne tulla, mutta kuitenkin niin siellä oli sellainen kuva, jossa oli Jeesus ja Jeesuksen on niin kuin ikään kuin hänen näköisensä siinä jotenkin kuvattu ja siellä oli hukkuva sitten siellä veessä ja otti sitten kädestä kiinni ja siinä oli otsikko, että Jeesus auttaa hädässä. Onko nähnyt tämmöistä? Yksi on, kaksi, kolme on nähnyt, joo. No mistä ihmeestä te muut olette tänne tulleet tietoa? No niin. Sähköpostista tulitte. Sähköpostin kautta. Niin, tämmöinen otsikko tuli sydämelle sitten, että Jeesus auttaa hädässä. Mä en oikeastaan ajatellut silloin, kun mä sen tein, että tommosen otsikon laitan vaan tuohon sen enempää. Mutta sitten kun mä aloin tätä sanomaa tuota rukoilemaan Jumalalta tätä kokousta varten, niin ei se jättänyt rauhaan. Että se oli sitten tämä Jeesus auttaa hädässä. Mä ajattelin, mitä ihmettä mä siitä oikein osaan kertoa, että tässä on Jeesus mullekaan mitä ihmeempää, että on koskaan tehnyt. Että oot vaan kuolemankielistä pelastanut ja parantanut ja kaikkia tämmöisiä. Rupesin kelaamaan, että joka päivähän on ihmettä. Että joka päivähän Jumala auttaa kaikessa mitä, koska muuten hän tästä voisi elämästä selvitä ollenkaan. Eiks vaan? Meillä kaikilla on uskossa ollessamme aina sellaisia tarpeita, mitä me turvaamme, missä me turvaamme Jumalaa. Ja mennään tähän Jumalan sanan, psalmi 50 ja siellä jakeesta 14 jakeeseen 23 ensin. Ja jos sulla on Raamattu mukana, niin voit seurata tai sitten ihan vaan sujuvasti kuunnella. Täällä Jumalan sana sanoo näin, että psalmi 50 ja 14 eteenpäin. Uhraa Jumalalle kiitos ja täytä lupauksesi korkeimmalle. En tiedä, oliko tämä jo jollekin sana. Oletko unohtanut, mitä olet luvannut Jumalalle? No niin, heti osui ja uppos, jotenkin tuli, piti tuohon puuttua. Anteeksi, veli. Mutta Herra käyttää minua ihmeellisillä tavoilla joskus. No, se paljastui sitten koko seurakunnan edessä. Ai ai, no. Niin, täytä lupauksesi korkeimmalle, toistan vielä uudestaan. Ja avuksesi huudan minua hädän päivänä, niin minä tahdon auttaa sinua. Mä ajattelen, miten valtava sana, että avuksesi huudan minua hädän päivänä, niin minä tahdon auttaa sinua. Ei ole, että mahdollisesti auttaa tai jos hyvä päivä sattuu, vaan että minä tahdon auttaa sinua. Ja sinun pitää kunnioittamaan minua. Mutta jumalattomalle Jumala sanoo, mikä sinä olet puhumaan minun käskystäni ja ottamaan minun liittoni suuhusi. Sinä, joka vihaat kuritusta ja heität minun sanani selkäsi taakse. Jos sinä näet varkaa, niin sinä mielistyt häneen ja sinä pidät yhtä avion rikkojani kanssa. Sinä päästät suusi puhumaan pahaa ja sinun kielesi punoo petosta. Sinä istut ja puhut veljesi vastaan, sinä panettelet äitisi poika. Näitä sinä teet ja minäkö olisin vaiti. Luuletko, että minä olen sinun kaltaisesi? Minä nuhtelen sinua ja asetan nämä sinun silmäisi eteen. Ymmärtäkää tämä te, jotka Jumalan unhotatte, etten minä raatelisi eikä olisi pelastajaa. Hurjia sanoja täällä Raamatussa ja on peljettäviä sanoja, kun nämä Jumala sanoo meille täältä sanan kautta, eikö totta? Mua aikoinaan pysäytti tämä ensimmäisiä kertoja, kun silloin vuonna 2004 olin tullut uskoon ja luin sitten järjestelmällisesti Raamattua hirveän nälkäisenä, että kun piti saada sitä leipää. Ja tämäkin sitten oli niin kuin kuullut jo monen kerran, että tämmöinen lupaus on tämmöinen Jumalan hätänumero. En tiedä, onko sinä kuullut, että mikä on Jumalan hätänumero, mutta silloinhan tämä 112 tulee aina mieleen, että hätänumeron soittaa 112, mutta että Jumalallakin oli hätänumero, niin sai soittaa sinne, niin mä ajattelin, mulle niin kuin ihan tällaista paksua pajunköyttä syötettiin, että mulla oli kännykkä, että mä niin kuin mikä numero, mikä mä nyt soitan, ja se oli sitten 5015, niin se oli 5015, siihen mua tällä lailla niin kuin vietiin kuin pässiä narusta, mä olin ihan sinisilmäinen uskomassa totta kai kaikkea, mitä mulle sanottiin. Mikä se on se psalmi 50:15. Ja sitten mä ajattelin, mikä se on, ja sitten mä opin, että avuksesi huuda minua hädän päivänä. Ja minä tahdon auttaa sinua, ja sinun pitää kunnioittaa minua. Niin tuo alkuosa, se jäi jotenkin mieleen. Sitten kun mä luin itse tätä ensimmäisiä kertoja, niin sitten mua
tavallaan puhutteli tässä se jälkimmäinen osa, että mutta jumalattomainen Jumala sanoo, mikä sinä olet puhumaan minun käskyistäni, ottamaan minun liittoni suuhusi. Ja mulle nousi tämä ihmisryhmä, jotka ovat niin sanotusti leipäpappeja. Ja kirkon ja monien vapaiden seurakuntienkin puolella on nykypäivänä jo sellainen tilanne, että on näitä leipäpappeja. Leipäpappeja on ollut kirkon puolella kauan aikaa, mutta nykyään niitä on piispoinakin. Ja tämä on hirvittävä sana, kun ajatellaan, että Jumala suhtautuu hyvin vakavasti, jos jumalaton ottaa hänen sanansa suuhun ja alkaa julistamaan sitä ikään kuin Jumalan palvelijana. Pitämään itseänsä sellaisena, mikä hän ei olekaan. Mutta en siihen nyt enempää. Mutta tässä on tämä alku, uhraa Jumalalle kiitos ja täytä lupauksesi korkeimmalle. Ja sitten avuksesi huuda minua hädän päivän, niin minä tahdon auttaa sinua. Ja sinun pitää kunnioittamaan minua. Tässä on sellainen mielenkiintoinen asia, että kun Jumala lupaa näitä asioita, niin hän kyllä pitää lupauksensa aina. Eikö totta? Ja nyt kun tässä on tämä hirvittävän valtava lupaus meille, siis ihan siis käsittämätöntä, että pieni ihminen voi huutaa Jumalaa avuksi ja hän lupaa vastata. Niin siinä on kuitenkin tällainen tavallaan toinen osio. Siinä on tavallaan ehto. Että jos me huudamme Jumalaa avuksi ja hän auttaa meitä, niin sen kautta myös tulee velvollisuus meille, jossa sanotaan, että ja sinun pitää kunnioittaa minua. Ja viimeinen jae täällä sanookin näin, että joka kiitosta uhraa, se kunnioittaa minua. Joka ottaa tiestänsä vaarin, sen minä annan nähdä Jumalan autuuden. Tässä Jumala puhuu meille sellaisen opetuksen näin lyhyen psalminkin kautta tai muutaman jakeen kautta, että hän odottaa meiltä kiitollisuutta. Hän odottaa, että me olemme hänelle kiitollisuuden velassa ikään kuin. Me emme jää koskaan velkaa tietenkään Jumalan mistään hänen teoistansa, koska kaikki on armoa. Mutta kuitenkin se sydämen asenne tulee olla oikeanlainen, jos me ajamme elää tuossa Jumalan suhteessa oikein tulevaisuudessa. Monihan huutaa avuksi Herran nimeä ja saa avun, mutta sitten Jumala unohtuu. Sitten Jumala unohtuu, kun tilanne paranee. Sitten ei ole mitään hätää, kun minä sain sen avun ja hetken olen ehkä kiitollinen Jumalalle yhden muutaman päivän, mutta sitten mennään, porskutetaan vaan samaa rataa eteenpäin ja unohdetaan Jumala. Monelle on käynyt tällä tavalla. Tuo lupaus, mikä tässä on avusta, niin se on toistettu monessa kohtaa. Ja otetaan täältä psalmi 91 ja jakeet 14-16. Ja siellä sanotaan tässä psalmi 91, on tuttu korkeimman suojelus tämä psalmi, niin sieltä 3 jaetta 14-16 sanoo näin, että koska hän riippuu minussa kiinni, niin minä hänet pelastan. Minä suojelen hänet, koska hän tuntee minun nimeni. Hän huutaa minua avuksensa ja minä vastaan hänelle. Minä olen hänen tykönänsä, kun hänellä on ahdistus. Minä vapahdan hänet ja saatan hänet kunniaan. Minä ravitsen hänet pitkällä iällä ja suon hänen nähdä antamani pelastus. On valtavia lupauksia tässä. Ja kun me roikutaan ja riiputaan Herrassa mukana, Herrassa kiinni, niin kuin tässä sanotaan, hän riippuu, koska hän riippuu minussa kiinni, niin minä hänet pelastan. Hän on luvannut suojella myös sen vuoksi, koska me tunnemme, kuka hän on. Me tunnemme, kuka Herra on, mikä on hänen nimensä. Hänen nimensä on Jeesus. Ja Jeesus nimi tarkoittaa Herra pelastaa. Herrassa on pelastus. Ei maailman kaikkeudessa ole mitään muuta nimeä annettu meille kuin ainoastaan Jeesus nimi, missä meidän pitää pelastua. Ei kukaan voi tulla isän tykö muuta kuin minun kauttani, sanoo Jeesus, sillä minä olen tie, totuus ja elämä. Me emme pääse isän kaikkivaltian Jumalan luokse mitään muuta tietä kautta, emme omien ansioidemme kautta, emme omien hyvien tekojen kautta, emme oman hyvän elämän kautta, vaan ainoastaan Jeesuksen kautta. Ja se tarkoittaa, että me hyväksymme sen, mitä Jeesus teki meidän puolestamme. Me otamme vastaan sen armon, minkä Jeesus antaa meille lahjaksi. Tuon lahja vanhurskauden, niin kuin sanotaan. Tänäkin päivänä me voimme yrittää taivaan kotiin omin avuin.
olla hyviä ihmisiä, tehdä hyviä tekoja ja mitä tahansa, mutta se ei onnistu. Me voimme olla uskonnollisia, me voimme käydä kirkossa tai seurakunnassa, me voimme osallistua jopa semmoiseen työhön ja olla mukana vaikka kirkkokuorossa tai missä tahansa ylistysporukassa tai palvella vaikka keittiössä tai mitä tahansa ja olla uskovien kanssa muuten vain. Aina silloin, kun meistä tuntuu siltä. Mutta se ei vie meitä taivaan kotiin, koska ainoa peruste meillä on, että me olemme tulleet uskoon Jeesuksen sovituskuoleman kautta. Saaneet syntimme anteeksi, olemme tunnustaneet, että olemme syntisiä. Joka syntisä tunnustaa ja hylkää, hän saa armon. Vain sitä kautta me saamme armon, kun me tunnustamme, että minä olen syntinen ihminen. Jumala voi koskettaa meitä niin kuin tämä sisar koki, että hän oli valtavassa ahdistuksessa elämänsä tilanteen ja sairauksiensa takia. Ja hän menetti jopa terveyden lisäksi varmasti suurimman osan taloudellisesta tuestansa. Ja varmaan monia ystäviäkin menetti. Mutta silloin, kun Jumala veti häntä puoleensa, niin silloin hänkään ei voinut pelastua vain kiittämällä niistä ihmeistä, vaan hänen täytyi tunnustaa olevansa syntinen ja haluta saada syntinsä anteeksi, eikö totta sisar? Amen. Ja sinun puolesta rukoiltiin silloin ja julistettiin sinulle Jeesuksen nimessä sinun syntisi ovat kaikki anteeksi annettu. Ja silloin vasta tuli vapaus. Jos sinä olisit jäänyt siihen tilanteeseen, että sinä sait parantua, niin sinulla olisi ollut valtava ihana elämä varmasti päällisin puolin, monta vuottakin kenties. Mutta sinulla olisi sisällä edelleen ollut se tyhjyys, se outo tunne, mikä kaikilla ihmisillä on. Jotain puuttuu. Jotain sellaista puuttuu täällä sisimmässä. Ei ole sitä rauhaa. Ei ole sitä turvaa elämässä. Että jos minä nyt huomenna kuolen, mihinkä minä menen? Mutta heti sinä hetkenä, kun sinä sait syntisi anteeksi, kaikki muuttuu. Kivi otettiin pois, raskas kivi sydämen päältä ja niin edespäin. Ja tänäkin päivänä tuo ikuinen lupaus on, että avuksesi huuda minua hädän päivänä, niin minä tahdon auttaa sinua. Tämä on valtava asia, mikä Jumalan sanassa meille on annettu. Kiittäkää häntä joka tilassa, sanotaan myöskin Raamatussa. Kiittäkää joka tilassa. Eli jokaisessa elämän tilanteessa meidän tulee muistaa kiittää Jumalaa. Koska kaikki mitä meillä on elämässämme, kaikki mitä me olemme saaneet ja kaikki se mitä meillä on tänäkin hetkenä, niin se on kaikki tullut Jumalalta. Efesolaiskirjeessä 5. luvussa täällä sanotaan sitten, katsotaan ensin tuo kiitos kohta tuosta ensimmäistä tessalonikalaiskirjeestä vielä. Eli tämä ensimmäinen tessalonikalaiskirje, jaha, Meli lähti jo. No niin, ei se mitään. Tervetuloa takaisin. Joo. Silloin kun pitää mennä, niin pitää mennä. Ensimmäinen tessalonikalaiskirje, 5. luku ja siellä 18 jakeessahan on tämä kohta, jossa sanotaan näin, että kiittäkää joka tilassa. Sillä se on Jumalan tahto teihin nähden Kristuksessa Jeesuksessa. Ja nyt sitten tässä sanotaan tästä Jumalan tahdosta, että se on sellainen, että meidän tulee kiittää joka tilassa. Niin katsotaan täällä vielä Efesolaiskirjeestä 5. luvusta, jossa sanotaan tähän Jumalan tahtoon liittyen ja kiitokseen liittyen vielä mielenkiintoinen asia. Siellä sanotaan näin, Efesolaiskirjeen 5. luku 17-20 jakeet. Älkää sen tähden olko mielettömät, vaan ymmärtäkää, mikä Herran tahto on. Tässäkin kehoitetaan meitä ymmärtämään, mikä on Herran tahto. Sanotaan sitten, että älkääkä juopuko viinistä, sillä siitä tulee irstasmeno. No senhän me tiedämme, ja minäkin entinen alkoholisti, niin tiedän todellakin, ja mitä kaikkea tuo paha aiheuttaa tuo juominen. Vaan täyttykää hengellä, puhuen keskenänne psalmeilla ja kiitos virsillä ja hengellisillä lauluilla veisaten ja laulaen sydämessänne Herralle. Siitä sanotaan kiittäen aina Jumalaa ja Isää kaikesta meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Tuo kohta on mielenkiintoinen, koska en tiedä, oletko havainnut, että
tuohon pyhän hengen täyteyteen liittyy myöskin se asia, että jos me elämme kiitos mielellä vai taikka emme. Eli tässä kehotetaan täyttymään pyhällä hengellä, joka tarkoittaa tarkemmin sanottuna, että pysykää hengellä täytettynä. Eli kun me olemme saaneet pyhällä hengellä täyttymiskokemuksen joskus kenties, ja olemme sitten havainneet, että sen kautta on ehkä tullut armolahjoja toimintaan, ja saattanut olla, että on kielillä puhunut, kaikki ei puhu silloin kielillä, kun täytyy pyhällä hengellä, joillekin jää kielillä puhuminen sitten pysyväksi armolahjaksi ja niin poispäin. Mutta silloin kun me huomaamme, että me olemme saaneet tämän armon kokea, niin Jumala on kutsunut meidät silloin palvelutehtävään, ja hän on täyttänyt ja varustanut meidät silloin, kun hän on antanut henkeensä, hän on voidellut meidät tehtävään. Jos me olemme antaneet elämämme Jeesukselle ja halunneet palvella häntä, niin silloin hän vastaa siihen, hän täyttää meidät hengellänsä, että hän voitelee palvelutehtävään, ja silloin meille varustetaan siihen tehtävään varten niillä armolahjoillakin. Ilman pyhällä hengellä täyttymistä me emme ole voideltuna, eli emme ole niin kuin siunattuna siihen palvelutehtävään Jumalan puolelta. Me voimme lihassamme tehdä ja palvella, mutta jos emme ole voitelussa, niin kuin sanotaan, jos emme tee sitä Herran hengen täyttämänä, niin sillä ei oikeastaan tule paljon minkäänlaista tulosta. Mutta siinä hetkellä, kun me täytymme hengellä ja maailma avautuu aivan uudella tavalla, meille tulee rohkeus todistaa ja rohkeus puhua ja rohkeus olla se, mikä Jumala meidät on, miksi Jumala on meidät luonut. Se ei tule tietenkään kaikille sinne silmän räpäyksessä, se on semmoista pitkäaikaista kasvua ja niin poispäin. Mutta tähän liittyy, että pysyä täyttyneenä hengellä on se, että me kiitämme kaikesta joka päivä Herraa. Me puhumme psalmeilla keskenämme, eli tarkoittaa, että me keskustelemme Jumalan sanasta, kun me tapaamme toisiamme kanssa. Ei sinun tarvitse opetella psalmeja, kun tapaat uskoa veljeä ja sisaren, että alat psalmilla ihan niin kuin ulkomuistista plöröttämään. Kyllä sinut vähän niin kuin leimattaisi erikoiseksi lahkolaiseksi silloin, että nämä on niitä psalmiseurakuntaa. Psalmiseurakuntaa varmaan tämä on sitten sellaista, mutta todellakin sitä, että Jumalan sana elää sinun sisimmässä ja sinä keskustelet ja toinen alkaa siihen yhtymään, että joo, se kohta ja Raamatussa, se on mielenkiintoinen ja niin poispäin. Mutta tässä oli se, että sen jälkeen, että kiitos virsille hengellisen laululla veisataan ja lauletaan sydämessä Herralle. Me voidaan koko ajan laulaa kiitos virsiä ja psalmia sydämessämme Herralle, vaikka kukaan muu ei tiedä sitä, vaan on hirveä hymy, joka on kasvoilla, kun laulattaa niin valtavasti ja heiluu ja kädet on ylhäällä ja ylistää Herraa hiljaa. Kukaan ei tiedä, että mikä sillä menee, mikä biisi on menossa. Ja sitten tämä, että kiittäen aina Jumalaa ja Isää kaikesta meidän Herran Jeesuksen Kristuksen nimessä. Se on tärkeää ymmärtää, me pysytään täyttyneenä. Mä luin joskus nuorena uskovana Niilo Ylivainiostahan, silloin oli kauhea häly ja näin vielä 2004 vuonnakin, kun uskon oli tullut. Ja sehän on se 80-luvun herätys viimeinen, mikä on Suomessa ollut, niin laajamittaisempi. Niin Niilo Ylivainio on semmoinen kirja, ja kun tuossa katsoin netistä, piti, kun en muista sen nimeä, niin netistä piti varmentaa, niin sielläkin oli tämmöinen netissä pikkukirja myynnissä tänäkin päivänä 8-9 eurolla nimeltä, että sinä voit täyttyä pyhällä hengellä. Siinä muistan sen verran vain, että Niilokin oli jotenkin oppinut Raamatusta vähän sen verran edes jo siihen mennessä, kun hän kirjoja kirjoitti, että hän siellä, jos haluat täyttyä hengellä, niin ala kiittämään Jeesusta. Kiitä Jeesusta, kiitä. Ja että jossain saarnaskin oli tällaisen, se aivan kuule, se niin kuin stingeri pisti tulemaan, että kiitä. Ja sitten tosiaan, että mä luin sitä kirjaa, niin mä että kiitetään nyt Jeesusta. Sitten mä olin yöllä jossain työmatkalla, jossain Etelä-Suomessa täällä, ja mä olin jossain majoituspaikassa, ja mä rupesin kiittämään kauheasti Herraa siellä yöllä, ja onneksi siellä majoituspaikassa oli ketään muita kuin minä olin siellä. Ja sitten mä huomasin yhtäkkiä, kun mä kiitin kielisolumusta, ettei mä ei kiitosta tullakaan, mutta kiitin vaan kauheasti ennen nukahtamista. Ja sitten mä huomasin, että nyt tuli kauhea kirkkaus yhtäkkiä siihen kämppään, ja lamppu oli jo palamassa, yölampu siinä, niin se moninkertaistui, se kuule se valonsäde siinä, että mä että nyt se pamahtaa tuo kirkkaus tuossa lampussakin. Ja siinä yhtäkkiä minä aloin kuule molottamaan muilla kielillä ja vierellä kielillä, ja mä että kuule mitä ihmettä, että mä oon kiittänyt nyt ihan mennyt kielisolmu, enkä osaa enää suomeakaan puhua. Ja siellä täytyy sitten hengellä ja siitä se sitten on virinnyt ja mennyt eteenpäin. Eikö se vaan? Se on valtavaa, että tuommoinen kiitosmieli pitää meissä semmoisen hengen täyteyden yllä. Ja
kyllähän se virkistää muutenkin, jos ajatellaan, että kiitän, niin kyllä aika lailla alkaa elämä synkistymään. Koska siinähän on se toinen puoli, joka on siellä toisella puolella Efesolaiskirjettä 4. luvussa sanottu 30 jakeesta, älkääkä saattako murheelliseksi Jumalan pyhää henkeä, joka on teille annettu sinetiksi lunastuksen päivään saakka. Ja Jumalan pyhä henkihän murehtuu siitä, kun me aletaan masentumaan ja murisemaan ja nurisemaan ja räpättämään ja täpättämään ja kaikenlaista tekemään sitten elämässä. Mutta se on hyvä muistaa, että kiitos mieli on se, mikä on Jumalan tahto meitä kohtaan, Kristuksessa Jeesuksessa. Halleluja. Eikö jo ala kiittämään kovasti siellä paikallaan? Sinä voit vaikka täyttyä hengellä siellä, kun kiittelet vaan ja laulat hengessä psalmeja. Mutta monta kertaa me kuitenkin alamme napisemaan. Ja Israelin kansan vaelluksesta on semmoisia esimerkkejä meille annettu. Ja jos mennään tänne ensimmäiseen Korintolaiskirjeen 10. lukuun, niin täällä on tämmöinen oikein iso litania annettu meidän Uuden testamentin uskoville, kun Israelin kansasta puhutaan. Ja luenpa tästä ensimmäisen Korintolaiskirjeen 10. luvusta ihan tuosta ensimmäisestä jakeesta tuonne jakeeseen 13 asti. Sillä minä en tahdo, veljet, pitää teitä tietämättöminä siitä, että isämme olivat kaikki pilven alla ja kulkivat kaikki meren läpi ja saivat kaikki kasteen Moosekseen pilvessä ja meressä. Ja söivät kaikki samaa hengellistä ruokaa ja joivat kaikki samaa hengellistä juomaa, sillä he joivat hengellisestä kalliosta, joka heitä seurasi, ja se kallio oli Kristus. Kristus esikuvana siellä jo kulki Israelin kansan keskellä ja he saivat juoda ja syödä sanaa ja siellä juoda hengellisesti myöskin Kristuksesta. Sitten sanotaan, mutta useimpiin heistä Jumala ei mielistynyt, koska he hukkuivat erämaassa. Ja sitten sanotaan, tämä tapahtui varoittavaksi esimerkiksi meille, että me emme pahaa himoitsisi niin kuin he himoitsivat. Ja sitten luetellaan tässä näitä asioita. Älkää myöskään ruvetko epäjumalan palvelijoksi, kuten muutamat heistä, niin kuin kirjoitettu on. Kansa istui syömään ja juomaan, ja he nousivat iloa pitämään. Ei syömisessä ja juomisessa ole mitään väärää, koska mehän tarvitsemme sitä joka päivä, ja me saamme iloita Herrassa joka päivä. Mutta tässä oli tietenkin, että he istuivat epäjumalien edessä ja uhrasivat niille, ja siinä viettivät sitä epäjumalan palvelusjuhlaa. Älkäämmekä harjoittako haureutta, niin kuin muutamat heistä haureutta harjoittivat ja heitä kaatui yhtenä päivänä 23 000. Älkäämme myöskään kiusatko Herraa, niin kuin muutamat heistä kiusasivat ja saivat käärmeitä surmansa. Ja sitten sanotaan, älkääkä napisko, niin kuin muutamat heistä napisivat ja saivat surmansa tuhojalta. Kaikki tämä Israelin vaelluksesta nähdään, jos luet vanhaa testamenttia sieltä Mooseksen kirjoja, niin sieltä näet tätä vaellusta ja Joosuan kirjasta ja Tuomareiden kirjasta ja sitten tietenkin tätä kerrataan siellä Kuningasten kirjassa ja Samuelin kirjassa niin poispäin. Mutta tämä kaikki sanotaan täällä, että tämä mikä tapahtui heille on esikuvallista ja on kirjoitettu varoitukseksi meille, joille maailman aikojen loppukausi on tullut. Eli ajatelkaa, että vanhan liiton kertomus Israelin vaelluksesta on meille varoitussanoma, että jos he luopuivat Israelin Jumalasta, omasta Abrahamin, Iisakin, Jaakobin Jumalasta, niin se voi käydä kuitenkin meillekin. Ja yksi tämmöinen syy, polku, millä lähdetään luopumuksen tielle on se, että me aletaan palvomaan epäjumalia, tai me aletaan harjoittamaan haureutta, tai me kiusaamme Jumalaa tavalla tai toisella, tai me napisemme häntä vastaan. Nämä on varoitukseksi annettu. Sitten sanotaan, sen tähden, joka luulee seisovansa, katsokoon, ettei lankea. Eli meillä on kaikilla mahdollisuus lankea. Ja silloin, jos me luulemme omavoimaisesti, että nyt minulla porskuttaa hirvittävän hyvin tässä uskon elämässä, ja nokka nousee pystyyn, ja että nyt ei kukaan, kukaan ole niin pyhä kuin minä. Kaikki on niin hienosti. Saman tien on kuule jo prosessi käynnistä, että ylpeys käy lankeemuksen edellä ja pian on nenä maassa siellä kuule mutakossa ja on sitten langettu johonkin sellaiseen syntiin tai himoon tai jonkin muuhun. Tässä sanotaan, että teitä ei ole kohdannut muu kuin inhimillinen kiusaus. Ja Jumala on uskollinen, hän ei salli teitä kiusattavan yli voimienne.
vaan salliessaan kiusauksena valmistaa myös pääsyn siitä niin, että voitte sen kestää. Tuo kiusaussana on tässä ehkä vieman huono sana käännettynä tuosta peirasmos-sanasta, joka kreikan kielestä suoraan käännettynä on ensisijaisesti koettelemus. Se on myöskin kiusaus. Se on synonyyminä sillä, mutta se myös tarkoittaa houkutusta ja koettelemusta. Eli ymmärrän tuon sanoman näin, että Jumala koettelee meitä tässä uskossa. Ja Jumala sallii meille tämmöisiä koettelemuksia, että hän tutkii, että mitä meidän sydämessämme oikeasti on. Ja lankeammeko me epäjumalan palvelukseen? Lankeammeko me esimerkiksi seuraamaan jotain Herran palvelijaa? Suomessakin on monta kertaa käynyt sillä lailla, että on tullut Herran palvelijoita, väkeviä Herran palvelijoita Jumalan käyttöön, jotka sitten ovat saaneet seuraajia pilvin pimein. Ja on tullut tämmöinen ikään kuin lahkomeininki ja on lähdetty seuraamaan niin kuin ihmistä. Ja silloin siitä on tullutkin kompastuskivi, ei ainoastaan näille seuraajille, vaan myöskin sille itselle henkilölle. Koska se laisuttaa valtavasti tuommoinen kansan suosio, menestys, hengellinen menestys on hirvittävän turmelevaa. Ja monet on langennut sen kautta erinäisiin synteihin. Me tiedämme monen vuosikymmenten aikana erinäisiä tapauksia. Me tiedämme, Markku Koivisto oli tämmöinen tapaus Suomessa. Patrik Tiainen oli yksi tämmöinen tapaus viimeisenä. Ja monia muita henkilöitä, joita nyt en nimeltä lähde mainitsemaan. Mutta nämä ovat niin selviä tapauksia, että nämä nimet voidaan tällä lailla julkistaa. Mutta tämä on niin sitä varten, että meille jokaiselle pienemmissä tai isommissa haasteissa annetaan koettelemuksia. Ja silloin tulee taistelu meidän elämässämme. Lähdenkö minä kapinan tielle Jumalaa vastaan? Lähdenkö minä kiusottelemaan Jumalaa vastaan? Lähdenkö minä napisemaan niistä asioista, mitä Jumalan kanssa on saanut kokea? Vai pysynkö kiitollismielisenä? Pysynkö siinä kiitoksessa kaikesta huolimatta? Olenko siihen tyytyväinen, mitä Jumala on antanut, vai olenko ahne sydämessäni? Ja Jumala koettelee tällä tavalla, ja tässä on lohdutuksen sanoma aina samalla. Kun havaitset elämässäsi tilanteen, että nyt on vähän myllerrystä ja myrskyä elämässä, että nyt tuntuu, että vihollinen hyökkää, niin älä aina laita kaikkia vihollisen syyksi, vaan ymmärrä, että Jumala koettelee meitä, ja mitään ei tapahdu ilman Jumalan sallimaa. Vihollisella ei ole meihin mitään valtaa, ellei Jumala sitä salli. Ja me emme sori koskaan vihollista päin suoraan, vaan me aina mennään Jumalan eteen ja rukouksessa pyydetään, että Jumala hoitaa vihollisen, jos vihollinen on meidän kimpussamme. Ja jos vihollinen on meidän kimpussamme, niin aina on syy joku siellä taustalla. Ja se on syy on yleensä synti. Koska mitään muuta ei meille tapahdu kuin mitä Jumala salli, ja Jumala ei anna satanan kiusata meitä, jos ei meidän elämäämme ole tullut synti. Toisaalta sitten on se toinen ääripää, että jos me olemme liian pyhiä tavallaan, eli siis me olemme vanhurskaita, me olemme kelvollisia Jumalan edessä niin kuin Jobi oli. Kuka meistä uskaltaa itsemme asettaa Jobin rinnalle, se onkin toinen kysymys, mutta jos kävisi niin, niin silloin myöskin Jumala antaa saatanan koetella meitä nähdäkseensä, että pysymmekö me siinä vanhurskaudessa vai kirraammeko me Jumalan, kun Jobilta otettiin kaikki pois. Mutta tässä on se lohdutuksen sana, että Jumalan uskollinen hän ei salli teitä koeteltavan yli voimienne, vaan salliessaan koettelemuksen hän valmistaa myös pääsyn siitä niin, että voitte sen kestää. Meillä on hyvä Jumala. Ja hän koettelee meitä meidän parhaaksi. Ja tässä on tosiaan tämmöisiä asioita, mitä tuli sydämelle sinulle sanoa näistä. Toi kiitosasia on todella, todella tärkeä. Mutta niin kuin tuossa totesinkin jo vähän lauseen sivulauseessa, että meille on sanottu myöskin, että älkää korkeita tavoitelko, vaan tyytykää alhaisiin oloihin. Eikö totta? Roomalaiskirjan 12. luvussa 16. jakeessa se sanotaan, jos et usko, sieltä voit tarkistaa. Eli tyytykää alhaisiin oloihin, älkää korkeita mielitelkö, niin kuin Raamattu sanoo. Eli se tarkoittaa meille, että kun me olemme uskossa, niin me emme maallisesti ajateltuna tässä ajallisesti ajateltuna tavoittele semmoisia asioita, mitä ei meille ole tarpeellista. Me tyydymme vähempiin olosuhteisiin, vähempiin sellaisiin ajallisiin tarpeisiin ja olemme siitä kiitollisia. Me tyydymme alhaisin olen. Monihan esimerkiksi sanotaan näin kutsumustyössään on joutunut kompastumaan, kun on ajatellut, että kun lähtee kutsumustyössä palvelemaan Herraa, niin siinä menestyy myöskin ajallisesti ja taloudellisesti ja rahallisesti.
Ja sitten voi olla niin, että kun kokeaa sen karhun todellisuuden, että se on köyhän polku yleensä ottaen, jos olet oikealla polulla. Jos et ole menestystien polulle mennyt, siellä on kyllä mammona ja rikkauksia, mutta se ei olekaan evankeliumia. Se on väärää evankeliumia, se on valheellista evankeliumia, joka vie lopulta turmion se rahanahneus ja rikkaus. Ja siellä ryöstetään ja petetään seurakuntaa vetoamalla sellaisiin raamatun kohtiin, josta tässäkin aamulla, tai aamulla kun aikaisemmin vihjasin siitä, että en tule teitä kymmenyspuheita pitämään teille ja vaatimaan, että nyt pitää maksaa se ja tämä, tai muuten pyykkipoikkoiden kotona hajoaa tai niin poispäin. Menestysteologia johdattaa meidät hakemaan ja hamuamaan rikkauksia. Ja se on ikään kuin pyramidihuijaus. Se yksi henkilö siellä ylhäällä kerää kaikkien teidän rahat, kun hän sanoo, että kun te siunaatte tätä palvelutehtävää, te saatte 10-kertaisen, 30-kertaisen, 60-kertaisen tai 100-kertaisen sadon, että Jumala siunaa teille sillä lailla. Ja kukaan ei koskaan saa sillä lailla takaisin. Se vain se kaveri, joka siellä kalliilla systeemillä lentelee ja kulkee ympäri maata ja mantuja maailmaa, hän tienaa miljoonat ja sadat miljoonat. Köyhien ihmisten kukkaroilla tehdään tällaisia julmuuksia. Mutta oikea evankeliumi on menehtymisteologiaa. Meidän tulee vähetä ja hänen tulee kasvaa. Ja siellä tiellä me joudumme riisuutumaan kaikista myöskin ajallisista tavoitteista ja tyytymään alhaisiin oloihin. Kyllä Herra meistä pitää huolen ja valtavan ihanasti pitää huolen, mutta silloin meidän sydämen pitää olla oikein Jumalan kanssa. Ja tämän ajallisen tavoittelun lisäksi, niin täällä on hebrealaiskirjeen 13. luvussa, niin täällä on 5 jakeessa tämmöinen sana, että älkää olko vaelluksessanne ahneita. Eli tämä myöskin tarkoittaa sitä, että me saisi myöskään tässä uskon elämässämme tavoitella liikaa. Eli hengellinen ahneus voi kompastuttaa monet myöskin. Haluaa olla suuria Herran palvelijoita ja saa olla suurempi kuin toiset. Ja Herra käyttää minua enemmän kuin muita. Ja voi Herra, anna enemmän ja enemmän ja enemmän ja enemmän, että suurempia ja suurempia ja suurempia ihmeitä tapahtuu. Että Herra, rammat nousee ja kuolleet herää ja sokeat näkevät ja kuurot kuulevat ja niin poispäin. Semmoinen voi johtua ahneudesta, hengellisestä ahneudesta myöskin. Se on aika rajua työtä, kun Herra alkaa käyttämään jotain sellaisissa kutsuissa, sellaisissa palvelutehtävissä, että Jumala oikein totisesti ilmestyy. Ei moni ei kestä semmoista. Niilo Ylivaino edesmennyt aikoinaan sanoi, että kaikkea muuta ihminen kestää paitsi sitä, että Jumala häntä käyttää. Koska ihmisellä on taipuvuus ylpeydessä langeta pois uskosta. Täällä sanotaan Roomalaiskirjeen 12. luvussa, sanotaan 3. jakeessa, sillä sen armon kautta, mikä minulle on annettu, minä sanon teille jokaiselle, ettei tule ajatella itsestänsä enempää kuin ajatella sopii, vaan ajatella kohtuullisesti. Sen uskon määrän mukaan, minkä Jumala on kullekin suonut. Voi olla, että sinulla on kutsu suureen tehtävään ja palvelustyöhön. Voi olla, että jollakin tuolla videon toisella puolella on sellainen. Ja monellakin voi olla. Ja varmasti on. Mutta voi olla niin, että me aina kiirehdimme Jumalan edelle. Me haluamme nämä kaikki kutsumme täyttymään nopeammin kuin on Jumalan tahto ja aika. Sen takia voi käydä niin, että kun me pääsemme vauhtiin jossain kutsussamme ja me näemme Jumalan toimivan ja sitten alkaakin käymään, että vastoinkäymisiä tulee päivästä toiseen, viikosta toiseen, kuukaudesta toiseen, vuodesta toiseen ja palvelutehtävä alkaakin hiipumaan. Palvelutehtävä alkaakin vähenemään ja kaikki he, mitä siellä tapahtuu, kaikki alkaa hiipumaan ja mitään ei näytäkään, niin kun menee vain positiiviseen suuntaan. Siinä meitä koetellaan, siinä hetkessä, siinä ajassa. Että olemme myös silloin kiitollisia Jumalan edessä kaikesta, mitä olemme saaneet ja mitä sillä hetkellä saamme. Kiitämmekö me silloinkin Jumalaa, vaikka me näe mitään tapahtuvaksi? Se voi olla sellainen pitkä koetuksen vaihe elämässä, erämää vaihe, jossa Mooseskin joutui 40 vuotta olemaan, ennen kuin hänet sitten otettiin sieltä erämaasta
kun tuo tulinen ilmestys hänelle annettiin, kun pensas alkoi palamaan, niin hän sai kokea olevansa pyhällä maalla. Hän sitä ennen oli itse ajatellut, että nyt minusta tulee tämän kansan vapauttaja, otti voimassansa itse oikein kaikki hommat haltuun ja tappoi vielä siellä sen egyptiläisen. Mutta siitä meni vielä pitkä, pitkä aika, 40 vuotta, ennen kuin Jumala sai hänet erämaan hiljaisuudessa koulun ja lammasten paimenena siihen oikeaan kutsuun ja oikeaan asenteeseen. Ja silloin sanottiin Mooseksesta, että häntä nöyrempää ihmistä ei ollut. Jumala ei voi käyttää mitään ketään muuta kuin nöyrää ihmistä. Ei nöyristelevää, ei tekonöyrää, joka on ylpeyttä, vaan oikeasti sellaista, jonka Jumala on kouluttanut nöyräksi. Meidän pitää kuolla niin kauan itsellemme, että meistä ei ole mitään omaa jäljellä, että Jumala voi käyttää voimallisesti meitä johonkin. Ja suurimmalle osalle meistä tuo prosessi jää kesken. Valitettavasti. Mutta se ei vie meiltä pelastusta. Se vie meiltä vaan ne tietyt siunaukset, mitä me kutsustamme, saamme sitten perillä. No niin. En tiedä, nyt ei pitänyt näistä puhua ollenkaan, mutta nyt jostain syystä ne tuli tähän. Ehkä se on jollekin tarpeellista. Mutta täällä sanotaan näin myös Filippiläiskirjeen toisessa luvussa. Katsotaanpa, mitä siellä sanotaan. Filippiläiskirjeen toisessa luvussa sanotaan 12-16 jakeissa näin. Siis rakkaani, samoin kuin aina olette olleet kuuliaiset, niin ahkeroikaa. Ei ainoastaan niin kuin silloin, kun minä olin teidän tykönänne, vaan paljon enemmän nyt, kun olen poissa, pelolla ja vavistuksella, että pelastuisitte. Sillä Jumala on se, joka teissä vaikuttaa sekä tahtomisen että tekemisen, että hänen hyvä tahtonsa tapahtuisi. Eli tämä on se tärkeä asia muistaa, että meillä tulee olla arka tunto Jumalan edessä, koska me emme ole kukaan vielä pelastuneita. Me olemme matkalla pelastukseen. Me olemme pelastettuja tässä ajassa asioista, synnin vallasta, saatanan vallasta. Ja me olemme pelastuksen tielle päässeet. Ja me kuljemme tässä pelastettuina pelastuksen tiellä kohden lopullista pelastumista. Mutta me voimme jossain hetkessä luopua uskostamme, jos emme pidä kiinni Herrasta. On mahdollisuus luopua uskosta. Se pitää muistaa. Ja siksi me emme kukaan ole vielä pelastettu. Jos meillä on arka tunto Jumalan edessä tämän ymmärryksen kautta, niin silloin me etsimme koko ajan sitä Jumalan tahtoa, että me pääsisimme perille. Ja kun me etsimme Jumalan tahtoa joka päiväiseen elämäämme, silloin me rukoilemme häneltä, että tapahtuko Isä sinun tahtosi, johdata meitä. Ja sitten hän vaikuttaa kaikessa tahtomisen ja tekemisen, että hänen hyvä tahtonsa tapahtuisi. Ja tässä yhteydessä sanotaan sitten, että tehkää kaikki nurisematta ja epäröimättä. Eli kun rukoilet Herralta asioita, kun rukoilet johdatusta, niin älä ihmettele, kun alkaa sitten tuntumaan joltain, että nyt pakottaa täällä sisimmässä, että pitäisi tuota nyt tehdä, pitäisi mennä tuonne tai pitäisi sanoa tuon asia tuolle tai mitä tahansa se onkaan. Jumala on silloin vastannut sinun rukouksesi. Hän odottaa, että sinä otat vastaan sen sitten sen hänen antamansa sysäyksen, että nyt on tahtominen tullut ja nyt pitäisi tulla tekemistä. Etkä ala sitten nurisemaan, kun hän sanookin sinulle, että mene nyt tällä lailla tekemään tätä asiaa. Ei Herra, ei se ole minua varten, kun minä haluan tehdä suurempia asioita. Ei, minä en voi mennä tuonne tekemään noin pikkujuttuja, ne on muille ja enhän minä tuolla lailla voi tehdä, kun se on niiden ja niiden homma, mutta minulle Herra, sinulla on paljon isompi kutsu ja väkevämpi kutsu, eikö vaan? Minä haluan olla sellainen ja tällainen palvelija. Ei, ei. Me olemme monta kertaa menneet ohitse niiden Jumalan vastauksien, kun me tällä lailla epäilemme, epäröimme ja nurisemme ja päätämme oman tahdon mukaan, mitä haluaisimme tehdä. Ihan lyhyesti tähän tulee pakko kertoa mieleen se, että kun minä olin siellä 2004 saanut tulla armon uskoon ja Jumalan rakkaus valtasi sillä lailla minut, että minä kuin, että minun pitää lopettaa kaikki muu. Ja niinhän minä vaimon ihastukseksi ja innostukseksi lopetinkin kaiken. Ja kun me menimme 2006 kuortaneella omakotitaloon, rakensimme uuden omakotitalon sinne ja minä sitten olin ilmoittanut, että minä lopetan työt.
Ja sitten se ilohan siitä vaan riemu vaan kasvoi, kun tosiaan minä, että minä jään tähän nyt vaan odottelemaan kotia, kun minä tulin Israelin matkalta, tai oli siellä ollut just niin kuin vaimo muutti niin pääsiäisenä uuteen kotiin, ja minä olin vaan hurvittelemassa tuolla Israelissa evankeliointityössä mukamassa ja sellaista, mutta niin sekin oli kyllä kummitärin syytä, ettei se mun syytä ollut, mutta siitä enempää. Niin, minä siellä vaan sitten ilmoittelin vaimolle, että minä nyt tänne jäin, kun Herra käski, ja minä nyt vaan rukoilen täällä ja paastoan, että ei itse asiassa muuta, että en minä tiedä vielä mitä minä teen, mutta Herra käski kuitenkin näin, ja kaikki tulot loppu siihen. Ja ei muuta kuin tyhjän päälle, ja siltä tyhjän päällä on tänä päivänäkin seisotaan, että kiitos Jumalalle, siitä on aikaa nyt sitten 2006-2022, kun nyt on, niin sehän on sitten niin kuin 16 vuotta. Joo. Niin sitten tähän yhteyteen liittyy semmoinen juttu, mikä mun piti kertoa, että kun minä olin ajatellut, että mulla on sellainen ja sellainen kutsu, että minä haluan Herra sinua palvella, minä huutsin monta kuukautta Herraa, että anna minun nyt palvella Herra sinua. Mä olin silloin vielä töissä ja sitten niin minä siellä rukoilin, niin Herra laski mun selvästi mun sydämelle, että tuommoinen leinokoti. Onko kuullut tämmöisestä kukaan, tämmöistä on todistusta, joo. Tuli nyt sellainen koti, että leinokoti ihan selvästi. Ja mä tiesin tietämällä, mikä tämä leinokoti oli. Ja sitten minä tiesin, että se on siellä, me asuttiin silloin Töysässä, siellä keskisen tuurin paikkeella siellä. Niin minä tiesin, että mikä se on. Se on entinen kauppa ja siellä hoidetaan vanhuksia. No heti tuli, että ei tämä ollut Jumalasta. Ei ollut. Eihän minä nyt mihinkään vanhuksia mene hoitamaan. Hyvänen aika. Ja minä jatkoin sitä rukousta ja Herra, sinä näet, kuinka vihollinen yrittää hämätä. Ei se antanut periksi, vaan uudestaan ja uudestaan se sama tuli aina vaan. Ja minä sitten paadutin sydämeni, että minähän en sinne leinokotiin muuten mene. Ja minä vaan jatkoin paukuttamista Herralle, että Herra, anna minun nyt palvella sinua. Ja ei mitään, siitä kuule ei tullut yhtään mitään. Mutta yksi kaunis päivä, mutta menin kauppaan sitten. Vaimo lähetti kauppaan ja menin siihen keskisen kauppaan. Ja siellä kuulkaa sitten maitotiskille meni ja ostoskärryllä meni. Ja yhtäkkiä siinä kuule huomasi, että tuossa on tuttu mies. Leinokodin se pyörittäjä. Ja se tuli siihen mun kanssa maitotiskille ja vaan peljästyi. Ei hyvä Jumala. Nyt se on tuossa tuo Eino. Ei Jumala, en mene Leino kotiin vanhuksia hoitamaan, en mene. Ja sitten hän alkoi puhumaan ja kun koko ajan siinä mulla oli pelko siellä, että mitähän se nyt oikein, kai se vaan Leino kotia nyt ota tähän esille, millä lailla puhua se siitäkin. Mutta sitten sanoo kuule innossaan yhtäkkiä, tiedätkö muuten minkälaista työtä, mitä kuule hän Herralle saa tehdä. Ja alkoi puhumaan siitä, että Herra on kuule tällaisen oven avannut, että ollaan kuule niin ja niin monta vuotta käyty tuolla Venäjällä. Ja siellä ollaan kuule Pietarissa ja muilla paikkakunnilla käyty evankeliumia viemässä ja ruokaa ja kaikki avustus sinne. Ja siellä kuule tapahtuu sitä ja tätä hirveitä kalajuttuja, alkoi puhumaan, että kaikki tulee uskoon, kun mennään vaan. Mä ajattelin, että kylläpä oli kalajuttuja. Ja sitten mulle alkoi yhtäkkiä siinä, että Herra, sitä varten, kun sinä olet minulle sen leinokodin antanutkin. Voi anna anteeksi, minä sinä rukoin hiljaa ja kuuntelin, ja kun tuli Jumalan henki, tuli siihen yhty siihen keskusteluun, ja että joo, tätähän se on. Tässähän se mulle on, että kutsun nyt äkkiä mut sinne Venäjälle. Anna nyt sen veljen sanoa jotain sellaista, ja sitten se alkoi puhumaan, että haluaisikohan sä sinäkin kuule joskus lähteä mukaan. Ja minä sitten, että joo, kyllä, ei muista mitenkään, en muista, mutta kuitenkin aika vaisusti, niin kuin sanoin, että en tiedä uskallanko lähteä. Hän hoiti sitten kaikki viisumia sieltä, kaikki kuntoja ja niin poispäin. Ja niinhän sitä pötkötettiin sitten Venäjän reissuja, tein 17 matkaa sinne ja evankeliointia sain siellä tehdä ja niin poispäin. Se oli sillä lailla. Mutta ajatelkaa, varmaan ymmärsit tästä, että monta kertaa Jumala puhuu meille aivan sillä tavalla, että me ymmärretään se väärin. Mutta jos mä olisin ollut silloin kuulijainen mennyt sinne leinokotiin, niin se asia olisi selvinnyt siellä. Että toivon mukaan tämä on sinullekin opetukseksi. No niin, tehkää kaikki nurisematta ja epäröimättä. Aikaa menee, kun mä oon tällainen hölppä suu sitten, kun mä pääsen vauhtiin. Mutta nyt mä kerron vielä tähän sellaisen yhden esimerkin siitä,
jonka silloin nuorena uskovana sain kuulla, ja en tiedä osaanko sanoa sen sit samalla lailla kuin se on ollut, mutta mä kerron, koen, että tämä Jumala antoi, niin se saattaa olla tällä sinulle jollekin paikalla olevalle tai sitten jollekin täällä videolla, että kun yksi sisar oli niin asunut pitkän aikaa tai semmoisessa talossa, joka oli osake, ja hänellä oli sitten osake jäämässä pieneksi, hänellä oli pieni perhe, mies ja oliko 2-3 lasta, ja kuitenkin kun perhe oli kasvanut siinä, niin hänellä oli jäänyt sellainen tilanne, että hän tarvitsisi isomman asunnon perheensä kanssa. Ja tämä sisar oli uskossa, ja siinä tapahtui sillä lailla, että hän rukoili ja rukoili ja rukoili Jumalaa. Ja hän koko ajan alkoi sillä tavalla rukouksensa Jumalalle, että voi Herra, sinähän näet, että kuinka ahdasta meillä on täällä. Näet, että kuinka vaikea meidän on enää tänne mahtua. Ja Herra, sinä olet luvannut, että sinä annat meille sitä hyvää, mitä me sinulta pyydämme, ja että niin poispäin. Vetosi sanaan ja kaikkiin tämmöisiin. Hän jatkoi sitä rukousta ja hän ikään kuin valitti Jumalalle sitä tilannettansa. Että voi voi, kun on pieni kämpä, voi voi, kun on ahdasta, ja voi voi, kun sitä ja tätä tulee, kun näin hankala täällä kodissa asua. Ja kun tätä oli jatkunut kauan ja kauan ja kauan, en tiedä kuinka kauan sitä oli jatkunut, niin vastausta ei vaan tullut. Mitään ei hyvää tapahtunut, vaan päinvastoin tuntuu, että ahdistaa ja kaikki menee huonompaan suuntaan. Mutta yhtäkkiä sitten, pitkän ajan kuluttua, Herra puhui hänelle. Jollain tavalla pysäytti tämän sisaren ja sanoi, kiittäkää joka tilassa. Herrahan usein ei puhu paljon, mutta hän sanoi, kiittäkää joka tilassa. Sisar oli ihan ymmärkäisenä, ei tajunnut mitään. Mutta kun hän uudestaan ja uudestaan jatkoi sitä samaa valitusvirtänsä, niin tuli uudestaan, kiittäkää joka tilassa. Pikkuhiljalleen alkoi ymmärrys tulemaan sisarelle, että niin, en ole kiittänyt tästä mitä on. Koska se kaikki oli Herralta tullutta siihen asti. Ja hän alkoi kiittämään. Hänelle tuli sellainen tunne, että minähän olenkin ollut inhottava, Herra, sinua kohtaan. Kun minä olen muistanutkaan kiittää sinua, Herra, siitä, mitä sinä olet antanut. Ja sitten kun hän alkoi tällä asenteella näkemään, että missä hän elääkään tällä hetkellä, että sehän on oikeasti kaikki aika hyvin. Ei hänellä oikeasti olekaan mitään valintaa. Kun hän aikansa siinä kiitoksessa oli ollut, niin kaikki oli alkanut tuntumaan hyvältä. Ja häneltä lopulta alkoi tuntumaan, että ei hän tarvitsekaan enää mitään isompaa asuntoa. Ja hän eli siinä kiitoksessa ja kaikki valitus ja kaikki napina oli alkanut häviämään. Ja yhtäkkiä, kun hän oli tullut tyytyväiseksi, kiitolliseksi omasta elämäntilanteesta, yhtäkkiä kun hän ei enää rukoillutkaan mitään uutta, niin vastaa. Ja uusi iso asunto tuli hänen silmiensä eteen. Aivan tuossa tarjottimella ja edullinen kauppa ja kaikki järjestyi näin. Ajatelkaa, meillä voi olla monia asioita, onko sinulla asunnosta kysymys tai mistä tahansa kysymys elämässäsi. Voi olla ihan pieni tai iso asia, niin kun alat kiittämään Herraa siitä kaikesta, mitä sinulla nyt on, niin Jumala alkaakin vastaamaan sinulle aivan eri tavalla. Eikö totta? Halleluja. Eikö pitänytkin tämä sanoa? Amen, amen. Joo, no nyt tämmöinen asia tässä tulee, että mä kysyn nyt sinulta, että haluatko vielä, että jatkan vai lopetetaanko tähän? Oletko varma, että jaksat vielä vähän kuunnella? Joo, mä että tässä tuli jo aika paljon, mutta jos yleisön pyynnöstä jatketaan, niin silloinhan minä väistyn tästä niin kuin vastuusta, että se oli sitten teidän vastuulla, kun mennään pari tuntia vielä. No ei sen. Pari asiaa on tässä vielä, mikä on sydämelle tullut. Jos haluatte, niin voin jakaa. Eli sitten tämmöinen hätään liittyvä asia, että kun tässä oli se aihe, että Jeesus auttaa hädässä. Ja jos me etsimme Jumalaa kaikessa hädässämme, niin meillä on oikeasti valtava turva Jumalassa. Ja otan täältä Jobin kirjasta, kun Jobinkin nousi tässä esille, niin tämmöisen yhden pienen katkelman tästä Jobin kirjasta. Ja siellä Jobin kirjan 5. luvussa on tällainen erikoinen
kohta, jossa Elifas-niminen henkilö puhutteli sitten Jobia, kun Jobi oli saanut nämä kärsimykset kokea. Täällä Jobin kirja 5. luvussa jakeesta 8 eteenpäin sanotaan näin. Tämmöinen kuin Elifas puhuu Jobille. Mutta minä ainakin etsisin Jumalaa ja asettaisin asian Jumalan eteen. Hänen, joka tekee suuria, tutkimattomia tekoja, ihmeitä ilman määrää. Joka antaa sateen maan päälle ja lähettää vettä vainioille. Että hän korottaisi alhaiset ja surevaiset kohoaisivat onneen. Hän tekee kavalain hankkeet tyhjiksi niin, ettei mikään menesty heidän kättensä alla. Hän vangitsee viisaat heidän viekkauteensa. Ovelain juonet raukeavat. Päivällä he joutuvat pimeään ja hapuilevat keskipäivällä niin kuin yöllä. Mutta köyhän hän pelastaa heidän suunsa miekasta, auttaa väkevän kädestä. Ja niin vaivaisella toivo, mutta vääryyden täytyy sulkea suunsa. Sitten sanotaan, että katso autuas se ihminen, jota Jumala rankaisee. Eikö kuulosta hassulta? Autua se ihminen, jota Jumala rankaisee. Älä siis pidä halpana kaikki valtian kuritusta. Sillä hän haavoittaa ja hän sitoo. Lyö murskaksi, mutta hänen kätensä myös parantaa. Amen. Sun piti sanoa näin. Kuudesta hädästä hän sinut pelastaa ja seitsemässä ei onnettomuus sinua kohtaa. Nälän hädässä hän vapahtaa sinut kuolemasta ja sodassa miekan terästä. Kielen ruoskalta sinä olet turvassa, etkä pelkää, kun hävitys tulee. Hävitykselle ja kalliille ajalle sinä naurat, etkä metsän petoja pelkää. Sillä kedon kivien kanssa sinä olet liitossa, ja metsän pedot elävät rauhassa sinun kanssasi. Saat huomata, että majasi on rauhoitettu, ja kun tarkastat asuin sijaasi, et sieltä mitään kaipaa. Ja saat huomata, että sinun sukusi on suuri ja vesasi runsaat kuin ruoho maassa. Ikäsi kypsyydessä sinä menet hautaan, niin kuin lyhde korjataan ajallansa. Katso, tämän me olemme tutkineet. Ja niin se on, kuule se ja ota sinäkin siitä vaari. Elifas luuli, että Job oli vähän luopunut vanhuskauden teiltä ja hän ajatteli, että minäpä vähän oikaisen tuota Jobia ja nuhteen. Ja kehoitti häntä ainakin etsimään Jumalaa tuossa kaikessa hädässä, mikä hänellä oli. Tässä on valtavia lupauksia, kuinka Jumala koettelee meitä ja Jumala jopa rankaisee meitä, mutta hän pitää aina meistä huolen. Hän voi haavoittaa, mutta hän myöskin sitoo. Hän voi lyödä murskaksi, mutta hänen kätensä myös parantava. Ja kaikissa hädässänsä, missä me olemme, niin hän meidät pelastaa. Tämä Jobin kertomus myös mainitsee sen, että nälänhädässä hän vapahtaa sinut kuolemasta ja sodassa miekan terästä. Jumalan lapsella vanhurskaalla on erikoinen asema ja osa. Me voimme joutua kärsimyksiin tässä ajassa ja nyt kun me katsotaan maailman tilannetta esimerkiksi tänä päivänä. Meillä on takana reilu 2 vuotta pian tässä pandemia, koronapandemia, joka kiitos Jumalalle on hellittämässä. Mutta virus kuitenkin leviää voimakkaasti täällä. Rajoitukset on purettu, yhteiskunta toimii normaalisti, sairaala on kuormitettuna vähän enemmän kuin normaalisti ja teho-osastollakin on 40-50 potilasta, mutta valitettavasti kuolemia on aika paljon nyt tällä hetkellä vanhojen ihmisten parissa. Mutta kuitenkin tämä elämämme jatkuu normaalisti muuten aika lailla. Mutta nyt on tullut tämä sota. Ja tämän sodan osalta me kaikki olemme peloissamme, ihmeissämme, hämmästyneet. Voiko tämä sota tulla Suomeen? Voiko tämä aiheuttaa sen, että niin kuin nyt näkyy, että hinnat alkaa nousta, ruoan hinta tulee nousemaan voimakkaasti. Ja voi olla, että tulee katovuodet, voi olla, että tulee oikeasti pulaa kaikesta. Voi tulla Suomeenkin nälkä. Kaikki tämä on mahdollista. Voi tulla sota tänne, voi tulla nälkä, voi tulla vaikka mitä. Me emme tiedä, Jumala yksin tietää. Mutta Jumalan sanasta me näemme, että meillä on valtava lohdutus kaiken keskellä. Kun me olemme hänen omiansa, hän pitää meistä huolta kaikessa.
Ja tuossa sodassa on monia monia kertomuksia ja monia monia tapauksia, mitä on tapahtunut. Ja tässä Raamatussakin on monia kertomuksia, joissa me nähdään, kuinka Jumala on varjellut sodissa. Mä en lue nyt tähän ajan säästämiseksi tätä osiota, mikä oli jo valmistellut, mutta koen, että mennään eteenpäin tähän loppuun ihan. Mutta Jumala on meidänkin aikanamme osoittanut ihmeitä ilman määrää. Me tiedämme, että kun Jumala on meidän kanssamme, niin meidän ei tarvitse pelätä. Meidän ei tarvitse mitään pelätä oikeasti, koska meillä on hyvä tulevaisuus. Jos me ajallisesti tästä nyt lähdemme kärsimystenkin kautta pois, me pääsemme taivaan kotiin, niin kuin sanotaan. Pääsemme Jeesuksen luokse. Alkaa ihan kaikkinen elämä yhdessä Herran kanssa. Ei siellä ole ahdistusta, ei siellä ole nälkää, ei siellä ole kipua, ei ole surua, ei sairautta, ei tuskaa, ei minkäänlaisia kyyneleitä. Siellä on pelkästään iloa. Me emme voi tässä kuvitella, minkälaista se on. Me emme voi käsittää, mitenkä hyvä tuo elämä on siellä, Herran kanssa. Ja niin kuin jossain saarnastassa viime aikoina kysyinkin otsikolla, että pelkäätkö sotaa? Ja sen sodan pelon taustalla on kuoleman pelko. Ja kuoleman pelon taustalla on se, että meidän sydämemme on kiinni tässä maailmassa. Koska jos me olemme vapautettu tästä maailmasta, jos me emme enää ole millään tavalla kiinni sydämessämme tästä maailmasta, me emme pelkää siirtyä tästä ajasta Herran luokse. Olipa sitten ikämme mitä tahansa, nuori tai vanha. Ja ne prosessit täytyy meidän käydä aina. Jumala haluaa näiden koettelemusten ja ahdistusten ja sodan ja nälän ja kaiken kautta koetella meidän sydämiämme. Onko meidän sydämemme kiinni vielä jossain? Mutta jos me saamme Herran armosta riisuutua, että meidän sydämestämme emme enää rakasta täällä ajassa mitään. Tietenkin luonnollisesti saamme perheemme jäseniä rakastaa, minäkin saan rakastaa vaimoani edelleen. Ei Jumala sitä kiellä missään nimessä. On antanut niinkin paljon rakkautta, että ikinä rakastanut vaimoa niin paljon kuin tänä päivänä. Tai siis ei ainakin. Tänäänkin varmaan. Se sitten selviää paluumatkalla kotiin. Mutta se, että me saamme totta kai rakastaa luonnollisella rakkaudella täällä, mutta me emme saa rakastaa mitään tässä maailmassa enempää kuin Jeesusta. Jos vaimo tulee Jeesuksen edelle, niin silloin ollaan väärällä tiellä ja päinvastoin. Koska Jeesus on ainoa, jossa me voimme saada pelastuksen ja turvan, kun kaikki muu häviää, kun kaikki muu otetaan pois meiltä. Mutta meillä on niin valtava Jumala, että me olemme nähneet aina siellä täällä omassa elämässämme siitä todistuksia, kuinka hän pystyy meidät suojelemaan ja varjelemaan. Myrskyissä, maanjäristyksissä, tornaadot ja taifuunit ja tämmöiset, mitä tahansa on mullistuksia ollut, niin on aina välillä tullut uutisiin, kuinka niistä raunioista on löytynyt vielä elossa monien viikkojen jälkeen pieniä lapsia tai myös vanhempia ihmisiä. Eikö totta? Jumala on voimallinen pitämään meidät pystyssä, vaikka mitä olosuhteita tapahtuu elämässä. Nytkin sodassa, Ukrainan Venäjän välisessä sodassa, tapahtuu hirvittäviä asioita. Mutta tuhansia ja tuhansia todistuksia tulee sieltä rintamalta. Tänä päivänäkin. Ja tulevina aikoina tulemme kuuntelemaan, kuinka Jumala on varjellut. Kuinka Jumala on tehnyt ihmeitä ihmeiden perään. Kuinka siellä ihmiset, kun ovat huutaneet Herra avuksi. Kun ovat hädän hetkellä huutaneet Herra avuksi, niin hän on tahtonut auttaa. Ja hän on tullut sodan keskelle. Ja hän on antanut ruokaa, hän on antanut juomaa, hän on antanut suojan, hän on antanut turvan. Hän on yliluonnollisesti pelastanut. Ei ainoastaan fyysisesti, mutta mikä tärkeintä, niin sielutua pelastaminen. Eräskin sotilaspappi oli rintamalla
Ukrainan tuolla sodassa. Ja siellä tuli granaattikeskitys, johonka tämä pappi jäi keskelle granaattitulitusta. Kaikki granaatit hänen ympärillänsä tulivat maahan, mutta yksikään ei räjähtänyt. Sotilas, joka oli vähän kauempana, näki kaiken. Ja sotilas ei voi mitään muuta kuin todistaa, että Jumala on pakko olla olemassa. Ja hän tuli uskoon. Ja sotilaspappi sai hänet kastaa. Ja tällaisia todistuksia on valtavasti Ukrainan sodassa. Meillä on valtava Jumala. Meillä on valtava turva Jumalassa. Ja muista, rakas pyhä, tämän päivänkin saarnan se ydin asia, että avuksesi huuda minua hädän päivänä, niin minä tahdon auttaa sinua. Oli sinun hätäsi pieni tai suuri, kaikessa voi tulla Jumalan eteen ja huutaa häntä avuksi. Ja kun hän auttaa, älä unohda koskaan sitä apua. Älä unohda arjen keskellä joka päiväistä apua, vaan kiitä joka tilassa. Kiittäkäämme kaikesta, mitä Herra on meille antanut. Ja mitä enemmän muistat kiittää joka päivä, sitä siunatumpi on sinun elämäsi. Ja sitä enemmän saat kokea Jumalan varjelusta ja suojelusta tulevina päivinä. Painamme päämme alas ja kiitämme Herraa tästä päivästä. Isä, me kiitämme sinua, sinä kaikkivaltias pyhä Jumala, Abrahamin, Iisakin, Jaakobin Jumala, Israelin pyhä, joka olet tänä päivänä muuttumaton Jumala. Me Isä kiitämme sinua siitä, että sinä olet antanut sanassasi valtavat lupaukset. Kiitämme Herra siitä, että sinä olet pysynyt uskollisena aina kaikessa. Sinä et ole koskaan kieltänyt lupauksiasi, et ole koskaan unhoittanut niitä. Olet aina pitänyt sanasi. Vaikka me olemme olleet uskottomat, niin sinä olet aina pysynyt uskollisena. Sinä olet armollinen Jumala. Sinä olet rakastava Isä, joka haluat meitä ohjata oikealle tielle. Joskus sinä käytät paimenen sauvaa ja vitsaa ja joudut meitä vähän nuhtelemaan ja ojentamaan. Joudut meitä antamaan koettelumusten keskelläkin näkemään sen, että omassa voimassamme me emme selviä. Anna meidän rakastua vielä, Herra, sinun syvemmin. Anna meidän nähdä tuo valtava sinun hyvyytesi meitä ihmislapsia kohtaan ja kiittämään kaikesta, jokaisena päivänä. Ilman sinua me emme voi mitään tehdä ja siihenkin me pyydämme, Herra, auta meitä kiittämään sinua. Muistuta meitä tästä kaikesta. Kun tänä päivänä me saamme saarnan kuultuamme lähteä kotiimme, niin älä, Herra, anna meidän jäädä unhoittamaan sitä, mitä olemme kuulleet, vaan muistuta meitä näistä asioista. Että me itse kukin osaisimme kiitoksessa elää. Ja sinä, Herra, mielistyt siihen. Jää, Herra, siunaamaan ja johdattamaan ja varjelemaan jokaista rakasta pyhääsi, joka täällä paikalla on ollut ja joka, Herra, on tuolla toisella puolella videoita. Ja tänäkin päivänä me saamme tulla hädän tarpeemme kanssa sinun eteesi, Herra, ja pyytää auta, Herra. Ja sinä lupaat, että sinä tahdot auttaa. Ja me kiitämme, Herra, siitä kaikesta sinua. Amen.